Tässä oli tosi mukava puheensorina, pieneksi hetkeksi vähän taukosi ja nyt itse asiassa taas oli jälleen hyvää puheensorinaa. Mutta tässä oli tosiaan nämä 4 työpajaa meillä, mitä työstitte tässä 4 teemaa ja aloitetaan itse asiassa ei aloitakaan ykkösteemasta, vaan 3:sta. Ole hyvä Antti. Kiitoksia. Joo, kiitos moniäänisestä keskustelusta ja hyvin fokuksessa pysyvästä. Silti koen vähän semmoista pientä haastetta ja koota tämä kaikki mainio yhteisajattelu tähän yhteen esitykseen. Lähden liikkeelle yhdestä isommasta ajatuksesta, joka tuli tässä viimeisen työryhmän aikana, joka ei oikeastaan sopinut ei tähän meidän fläppiin, mutta ei myöskään mihinkään muuhunkaan fläppiin ihan suoraan. Mutta oli tärkeä ajatus. Ja Antti, sano teema. Anteeksi, ollaan osallisuuden teemassa. Joo. Meidän pöytämme teema oli osallisuus. Mutta tämä isompi ajatus, joka ei sopinut siis oikein suoraan mihinkään, mutta oli tärkeää sanoa ääneen, oli se, että nyt kun maakuntauudistuksessa puhutaan kulttuurin edistämistehtävästä maakunnille, semmoinen kirjaus sieltä löytyy. Uusi tämä kirjastolaki, jota ehdittiin tuossa selata, niin puhuu kulttuurin edistämistehtävästä kirjastojen osalta. Toki siellä täsmennetään myöhemmin, että mitä se kirjastossa koskee, mutta sekin on tulkittavissa kulttuurin edistämisen näkökulmasta, niin viimeinen ryhmä otti vain kantaa siihen, että laissa olisi hyvä tämä kulttuurin koordinointivastuu nimetä siis kunnalle ihan lakitekstitasolla. Ja se oli minusta hyvä kirjaus, kuulostaa kauhean itsestäänselvältä, mutta varmaan yksi hyvä lähtökohta tälle tulevalle laille. Toinen oli sitten tämmöinen yleisempi, isompi asia, joka nyt liittyy jo tähän osallisuuden ajatukseen. Se oli se, että osallisuus on ehkä terminä sillä tavalla vähän hankala, että siinä on sisäänkirjoitettu hieman sitä ylhäältä alas ajattelua, tämän osallistamisen termissä nimenomaan. Ja niin ehkä sitten tässä ehdotettiin työryhmä sitä, että parempi termi voisi olla näitä osallisuutta edistävät toimintamallit, puhua ehkä siitä, tai osallisuuden edistämisestä, mikä tietysti rinnastuu sinne nuorisolakiin, missä myös tämä osallisuuden edistäminen on ihan käsitteenä olemassa. No, kaikki ryhmät oikeastaan puhuu siitä, että nyt kun on osallisuus käsillä, niin se tulisi olla aina, perustua aina aitoon kuulemiseen, aitoon kohtaamiseen. Että se ei jäisi sanahelinäksi tämä osallisuus, niin korostettiin sitä, että jos se, mennään tietysti terminologiaan, mutta jos se on mahdollista, niin se ainakin asetustekstissä tulisi korostaa se ihmisten aito kuuleminen ja aito kohtaaminen ja se aito vaikutusmahdollisuus, mikä siihen sisältyy. Tässä katsottiin myös tuolla verkostojen puolella, että välttämättä kunnan resurssit ei aina edes riitä siihen oikeaan aitoon kohtaamiseen tai kuulemiseen, eikä välttämättä oikeastaan kaikkia kansalaisia pysty kunta tavoittamaankaan tällä tavalla, niin siinä sitten verkostopuolella seurakunnat, järjestöt, perhetyö, MLL, tämmöisiä niin kuin syviä hyviä yhteistyösuhteita tulisi koittaa siihen suuntaan kuntia pökkiä. Tätäkin tietenkin tehdään, mutta myös laissa sen voisi huomioida. Ja tietysti myös hallinnon sektorirajat ylittävä toiminta on tässä kohti tärkeää. Yhtenä hyvänä ajatuksena, tämmöisenä pienenä ylimääräisenä rönsynä pidän sitä, että siellä esitettiin, että kunta voisi myös olla eräänlainen sisäänheittäjä erilaisiin yhteisöihin ja yhdistyksiin. Tämä varmaan koskee uusia sisäänmuuttavia kuntalaisia, mutta ylipäänsä niin sekin on ajatuksena hieno, että kunta voisi olla sillä tavalla tätä osallisuutta edistämässä, että se ikään kuin heittää sisään ihmisiä yhteisöjen, tätä kautta lisää sitä osallisuuden ja johonkin kuulumisen tunnetta. No nyt sitten oikeastaan se, että miten tätä ylipäänsä voisi lähteä toteuttamaan, puhuttiin työkaluista. Useampikin esimerkki löytyi heti siitä, että miten on onnistuttu luomaan tämmöisiä matalan kynnyksen osallisuutta edistäviä toimia. Äkkiseltään ajateltiin taas, että no, tämä menee nyt sitten sen lain soveltamisen puolelle ja mahdollisesti sitten johonkin tämmöisiin edistämistoimiin, joita voisi vaikka valtionhallinnon puolelta harkita tämmöisten parhaiden käytäntöjen levittäminen. Mutta siinä taas sitten kerran todettiin se, että näähän ei ole suoraan monistettavissa minnekään, vaan silloin puhutaan soveltamisesta. Ja joka tapauksessa
pidettiin tärkeänä, että tätä osaamista on. Sitä on ympäri valtakuntaa ja useissa eri kaupungeissa, mutta että miten se saataisiin vietyä. Tiedätte itse hanketyön haasteet ja kaikenlaisten roadshowien haasteet, että lopulta sen asian saaminen juuri oikeanlaisena sinne haluttuun kohdekuntaan, niin se vaatii aina sitä innostusta ja tavallaan vähän kipinää ja myös sitä soveltamista. Joka tapauksessa pidettiin myös tämän arvioinnin näkökulmasta tärkeänä sitä, että jos se osallisuus sitten olisi siellä laissa ihan kirjauksena, että ihmisten osallisuutta tulee edistää, niin sitä pitäisi myös sitten jollakin tavalla pystyä arvioimaan. Ja yhtenä vaihtoehtona, tämä oikeastaan tulee sieltä Jutta Virolaisen tutkimusraportista, joka Kuporelle on tehty, niin ajatus, että saataisiin osaksi hyvinvointikertomuksia se, miten kunta on osallistanut kuntalaisia asukkaitaan osaksi kulttuuripalvelujen sekä sitä suunnittelutyötä että sitten tavallaan heidän kuulemisensa laajemminkin. Mittarin kehittäminen, semmoisen yhteismitallisen mittarin kehittäminen, siihen on taatusti hankalaa, eikä sitä välttämättä koskaan voi toteuttaakaan. Mutta ajatuksellisesti niin se voisi olla siellä jonkinlaisena kysymyksenä siellä hyvinvointikertomuksessa. Ja sinänsä se ei lisäisi nyt näitä lakisääteisiä tehtäviä, vaan tulisi ikään kuin laajentaisi jo olemassa olevaa, kun tämä oli 2011 jo tämä hyvinvointikertomukset lakiin saatu. Ja nyt lainaan tätä Sampo Puron tausta tässä kohti, että kyllä se pelkästään se kysymys siellä niin kivasti herättää jo pohtimaan tätä asiaa, että vaikka se vastaukset olisi eri mitallisia ja yhteistä mittaristoa ei olisi, niin pelkkä kysymys saattaa olla se, joka herättää kunnan pohtimaan asiaa ja ehkä sitten taas seuraavan vuoden aikana jollakin tavoin siinä aktivoitumaan. Tämmöisiä ajatuksia osallisuuden ympäriltä. Haluaisiko joku nyt mahdollisesti osallisuuspöydässä, kaikki on käynyt siellä, mutta haluaako joku täydentää? Nyt ilmeisesti tähän kohtaan saa esittää tämän yleisen kysymyksen, että vieläkö oli ajatuksia osallisuudesta? Mä kuljettelen täällä mikrofonia. Joo, tuli mieleen sellainen asia, että varmaan olisi hyvä niin kuin ajatella, katso vähän tarkemmin sit sitä, että miten sitä osallisuutta määritellään. Et esimerkiksi nuorisotyön puolella Anu Gretzel on määritellyt osallisuutta ja se on niinku paljon enemmän kuin se kuuleminen tai jokin aito kuuleminen. Et siinä on niinku monia eri niinku näkökohtia ja erilaista syvyyttä siitä osallistumisesta. Kyllä. Ja jos ei tullut mainittua, niin siinä nimenomaan sitten tämä edustuksellisuudesta myös siihen suoraan demokratiaan, että aloitteet ja niiden toteuttaminen. Ja tässä oli hyvä malli ollut tuolla Tampereella, jossa oli järjestetty näitä kulttuuriunelmia kyselyitä, että oli ihmisiltä kysytty kaikissa mahdollisissa paikoissa, että mitä se kulttuuripalvelut haluttaisi olevan. Ja sitten oli myös toteutettu niitä ja tehty siitä sitten viestinnän kautta myös asukkaille tiedoksi, että me myös teimme ne, mitä te toivoitte. Ihan vaan kaiken mittaamisesta, kun kulttuuri mun mielestäni on myös yksilöllistä, henkilökohtaista ja elämyksellistä. Suostuuko ihmiset siinä mitattaviksi ja arvioitaviksi? Kaikki eivät todellakaan suostu. Joo, ja mitataanko kuntaa vai ihmisiä, niin on myös hyvä heti aluksi selvittää. Kunta koostuu ihmisistä. Näin on. Tämä oli meidän pöytämme osuus. Kiitoksia Antti. Onko vielä jotakin sellaista, mitä haluatte lisätä tai kommentoida ehkä tästä? Ehkä nyt voi heittää myöskin kysymyksiä vielä tässä sitten tähän koontiin, jos jotakin muuta tulee vielä mieleen, mitä ehkä ei sanottu. Jos ei nyt ole osallisuudesta sen enempää, niin mennään sitten seuraavaan teemaan. Eli mennään nyt vaikka järjestyksessä. Eli kukas oli kokoamassa ykkösryhmää? Ole hyvä. Teemana oli saavutettavuus. Tai mennä tuonne puolelle, niin mä näen teidät paremmin. No, selkä kehenkään päin. Eli me ei menty ihan niin lakitekstiin asti tuossa ryhmässä. Siis kiitoksia kaikille. Oli tosi hienoja ja
monisanaisia keskusteluja, että oli välillä vähän vaikeakin sieltä niin kuin sitten, että hetkinen, että no mitkä on ne asiat, joita halutaan sitten kirjata ihan oikeasti ylös. Mutta siis saavutettavuuden tavoitteena aloitettiin keskustelua siitä, että ensinnä tarvitaan tätä esteiden tunnistamista, että mitkä ne on ne esteet, että se saavutettavuus ei toteudu. Ja jos mennään, mä sanon ihan tällaisina pääotsikoina, että mä toivon, että ryhmäläiset sitten avaatte lisää asioita, mikäli jotain tärkeää jää sanomatta. Mutta niin, yksi sellainen iso asia, mistä puhuttiin, oli se, että kulttuuri pitäisi saada osaksi palveluketjuja. Eli että saataisiin muita toimijoita mukaan ja esimerkiksi tämmöisiä asioita, kun kirjastolla on tämmöinen kotipalvelu, että sitä voitaisiin saada sitten muillekin kulttuurialueille mukaan. Ja että sitä tosiaan se löytäisi sinne asiakkaan luo. Ja yksi, mikä nousi myös esille, oli tämä digitaalisuus, että se voisi olla apuna, siis avustavana ja tukevana niin kuin siinä saavutettavuuden rinnalla, ei korvaavana. Koettiin, että kuitenkin se henkilökohtainen kontakti ja tapaaminen, niin se on se ykkösasia, mutta sitten ehkä sen jälkeen voi olla digitaalisuus sitten osaltaan mukana. Ja se myös siinä saavutettavuudesta viestimisessä. Ja todellakin nämä matala osallistumiskynnys yleensäkin asioihin koettiin todella tärkeänä. Ja saavutettavuutta ja yksi asia, mikä nousi myös esille, oli se, että jos me palkattaisiin eri kieli- ja kulttuuritaustaisia työntekijöitä, niin se myös toisi tällä tavalla ihan luontevasti varmasti niin kuin ihan uutta kävijäkuntaa sitten ja eri tavalla nostaisi asioita esille. Ja ehkä minun mielestä ainakin hienoin asia, mikä tuolla nousi esille, niin on semmoinen, että kulttuurin aikuiskasvatussuunnitelma olisi hyvä saada myös tehtyä. Ja samoja asioita kuin tuossa antiryhmässä, niin kyllä mekin pohdittiin sitä, että miten sitten näitä asioita, mitkä on niitä mittareita, millä me voidaan näitä mitata. No sitten, että tehtäviä, mitä me voidaan tehdä, että nämä tavoitteet sit saavutettaisiin, niin kyllä nämä fyysisten, kielellisten, psyykkisten ynnä muiden esteiden poistaminen, no tämähän on varmasti jo kaikille tiedossa. Sitten puhuttiin logistisista ratkaisusta niissä paikoissa, kun sit saattaa olla hyvinkin pitkiä matkoja niihin tapahtumiin tai muihin palveluihin, että voidaanko sillä tavalla, että ihmisiä kuljetetaan, niin osalta poistaa sitten niitä esteitä. Ja kun Anttikin puhui noista kulttuurin sisäänheittäjistä, niin niistä puhuttiin myös tässä pöydässä, että sitten kun sä tuut uutena ihmisenä kuntaan tai muuten, että on niiden palveluiden parissa, niin se, että madaltaisi kynnystä lähteä, kun olisi se ihminen, jonka kanssa sen ensimmäisen kokemuksen saisit tehtyä. Ja osaamisen alle tuli sit esimerkiksi semmoisia asioita, että niitä monialaisia palveluja, että niitä jos voitaisiin kehittää, niin se auttaisi siinä asiassa. Ja yksi, mikä tuli myös esille, oli se, että päättäjien ja virkamiesten tavallaan semmoinen osaaminen tai usko tavallaan omaan osaamiseen, että se kulttuuri ei ole mikään pelottava asia, vaan se on semmoinen arkinen asia, mistä voidaan päättää, että siitä ei tehtäisi niin kuin henkistä niin kuin liian isoa kynnystä.
Ja tuohon arviointiin, sitä me oikeastaan käsiteltiin itse asiassa aika vähän se, mutta että tuosta, tästä moninaisuudesta, saavutettavuudesta, niin sit voitaisiin esimerkiksi mitata sitä, että kuinka paljon meillä on sit monikulttuurisia työntekijöitä ja kävijöitä ja tämmöisiä. Mutta ryhmäläiset, täydentäkää. Kiitos. Joo, lisäisin vielä tähän se, että tarpeen mukaan, että saavutettavuutta pitäisi olla, mutta että kuntalaisille ei pitäisi tulla sellaista tunnetta, että on liikaa kulttuuritarjontaa, että siinä pitäisi olla jonkinlainen balanssi. Yes, kiitos. Täällä oli ainakin vielä yksi kommentti. Mielelläni vielä täydennän sitä viestinnän ja markkinoinnin roolia. Tuossa yksi hirmuisen iso este on, että ei me tavoiteta, me tiedetään, että me puhutaan hirveän paljon digitaalisista palveluista ja digitaalisista myynnistä, mutta kun se ei tavoita kaikkia ja sen takia tarvitaan niitä käsiä ja jalkoja ja suuta sinne väliin. Ja miten se tehdään ja minkä näköinen on se nettisivu, johon sä heti vastaat, että jippii, että kuka keksii sen tavan, jolla erottua niistä hirveistä määristä Twitteriä ja Facebookia. Kyllä. Onko vielä jotakin, mitä tästä saavutettavuudesta haluaisitte sanoa, jota ehkä jäi vielä sanomatta? Tuolla on paljon lappuja tietysti myöskin, mitä varmaan vielä tarkkaan luetaan. Jos ei ole, niin kiitoksia. Tästä me voidaan tietysti vielä sit lopussa ottaa, jos tulee mieleen, niin muutama kysymys tai keskustelu. Aihe vielä jos jää aikaa, mutta mennään sitten seuraavaan teemaan, eli kakkosryhmä, missä päin Immo, ja siellä oli teemana ilmeisesti kumppanuus. Joo, meillä oikeastaan tässä paperissa lukee kumppanuus isolla ja alla yhteistyö pienemmällä, ja tämä meidän keskustelu alkoi siitä, että miten nämä termit reagoi toisiinsa, tai mikä niiden ero on, ja kumppanuus koettiin semmoisena hyvin tiiviinä yhteistoimintana kunnan ja eri toimijoiden kesken, kun taas yhteistyö nähtiin semmoisena laajempana mahdollisuutena erilaisiin toimintamalleihin. Ja sitten näiden sisällä oikeastaan, näiden termien sisällä sitten se vähän vaihteli sitten se näkökulma, että mitä sitten ajateltiin. Mutta kaiken kaikkiaan tätä kumppanuutta ja yhteistyötä kuntanäkökulmasta tunnistettiin ensinnäkin ihan niin kuin kunnan sisällä erilaisten organisaatioiden kesken, firmojen, liike-elämän ja puhumattakaan sitten kolmannen ja neljännen sektorin toimijoiden kesken. Mutta sitten tärkeänä pointtina nähtiin myös sitten tämä kuntien yhteinen toiminta, joka tällä hetkellä ei ole ilmeisestikään ihan välttämättä ainakaan lain näkökulmasta toimivaa. Sitten tietenkin sitten tulee tämä maakuntauudistus, josta nyt on vähän vaikea sanoa, että miten se sitten vaikuttaa, mutta se kuntien ja maakuntien välinen työnjako pitäisi jollakin tavalla yhtä lailla, tai yhteistyö pitäisi määritellä sekin. Ja sitten tullaan tietysti valtakunnallisiin järjestöihin ja valtiollisiin organisaatioihin ja ihan kansainvälisiinkin yhteistyömuotoihin. Ja kaikkia näitä käytiin läpi ja pohdittiin. Sitä sitten niin kuntien sisällä pohdittiin tätä kumppanuutta ihan näiden yhdistystoimijoiden kesken, että siellä on paljon hyvin monenkaltaista, monenlaista osaamista, syvää osaamista, kuten tuli esille, ja pitäisi niin kuin jotenkin kehittää sitä kuntien kykyä tunnistaa tätä paikallista osaamista, kuin myös sitten kehittää sitä omaa osaamista siinä niin kuin kumppanuuksien luomisessa, yhteistyömuotojen luomisessa, ostopalveluiden hankinnassa ja kaikissa tällaisissa ihan konkreettisissa asioissa. Sitten on myös sitten kysymys siitä, että miten tuetaan esimerkiksi ihan sitä ruohonjuuritason vielä niin kuin tunnistamatonta tai hyvin vähän näkyvää toimintaa tai aloittelevaa toimintaa, ettei ainoastaan ne äänekkäimmät ja näkyvimmät sitten jää eloon ja saa niitä
resursseja. Alueelliset erityistehtävät tuossa kuiskattiin vierestä ihan, saat kohta täydentää, niin mennään oikein, tai tulee oikealla tavalla sanottua sekin asia, mutta kaiken kaikkiaan niin kuin tavoitteena tässä olisi se, että jos nyt ajatellaan tätä lainsäädännöllistä puolta, että kumppanuutta ja kumppanuuteen ja yhteistyöhön ohjattaisiin ja kannustettaisiin ja motivoitaisiin sillä tavalla, että ymmärrettäisiin se yhteistyön merkitys ja se, että tuolla useampaankin kertaan tuli sellainen kuin 1+1=3, eli ymmärrettäisiin se kumppanuuksien yhteistyön merkitys ja se, että sitä kautta sitten voidaan saada aikaan enemmän. Pohdittiin tosiaan myös sitten sitä, että miten lailla, voidaanko lailla velvoittaa kumppanuuteen tai yhteistyöhön, ja todettiin ehkä, että ehkä ihan semmoinen määräämismuoto ei ole tässä tapauksessa se oikea, mutta tietyllä tavalla voitaisiin ohjata tai antaa mahdollisuuksia yhteistyöhön ja sillä tavalla niin kuin antaa se mahdollisuus luoda yhteistyötä tai myös mahdollisuus ymmärtää se yhteistyön merkitys. Tällaisia ajatuksia kertaisin minä, ja täältä tuli vielä sitten se yksi lisäasia. Joo, se tuli oikeastaan just kun ruvettiin puhumaan, että miten museoissa tai miten kirjastoissa on alueellisia erityistehtäviä, että pitäisikö meidän miettiä, että tulisiko, koska meillä on harvaan asuttuja alueita paljon ja paljon kuntia, joilla on niin sanottuja kuntakeskuksia sitten jollakin alueella. Pitäisikö niille kunnille suoda tämä mahdollisuus erityistehtäviin? Joo, aivan. Eli tämä vähän niin kuin maakunnallinen toimija, niin olisi sitten keskuskuntatoimija. Aivan totta. Se tuli aivan tuossa lopussa vielä esiin. Tuliko muita lisäyksiä? Täällä puhuttiin kyllä erittäin laaja-alaisesti ja ilmiselvästi tämä kumppanuus ja yhteistyö on niin kuin tietenkin, koska se on sitä kuntatoiminnan ydintä oikeastaan kulttuuripuolella, niin kyllähän se herätti paljon keskustelua ja laaja-alaisesti, että monta asiaa jäi sanomatta, mutta ne tulevat tuolla yhteenvedossa sitten myöhemmin esiin. Kiitoksia. Kiitoksia kumppanuusryhmälle. Oliko vielä jotain? Kimmo jo tuossa vähän aikaa odotteli. Ei taida olla nyt sen enempää tästä. Mä itse asiassa nyt kun mä muistan, niin mä tässä välissä sanon sellaisen infon vielä, että nämä esitykset, jotka oli tuossa aamupäivällä, niin ne tulee meillä nettisivuille. Ne tulee varmaankin sinne opetus- ja kulttuuriministeriön sivulle kohtaan, missä oli tämä tapahtumatiedot. Ne linkitetään kyllä sitten myöskin sinne siihen hankeikkunaan, jonka linkki oli siellä mun esityksessä. Mutta ne esitykset tosiaan jaetaan netissä, niin saatte ne tarvittaessa sitten sieltä. Mutta nyt meillä on vielä yksi ryhmä jäljellä, ja itse asiassa ehkä sanoisinko semmoinen tietyllä tavalla perustavaa laatua oleva saatavuuden ryhmä, eikö niin? Eli jos meillä ei ole ylipäätään saatavilla kulttuuripalveluita, niin mitenkä me puhutaan oikeastaan näistä mistään muustakaan asiasta. Mutta Johanna taitaa kertoa meille tästä. Ole hyvä. Kiitos. Vilautetaan tuonne maailmalle, jos siellä joku vielä jaksaa tässä vaiheessa iltapäivää olla, koska saatavuudelle oleellista oli tuo asukas keskiöön. Ja tämä oli semmoinen hämmentävä tämä meidän ryhmä, että kun tultiin tuosta saavutettavuusryhmästä, niin sitten se niinku ikään kuin lähti hirveän hyvin se keskustelu, että mistä on kysymys saatavuudessa. Mutta jos tuli kylmiltään jostain muusta ryhmästä, niin sitten se tuotti vähän ongelmaa. Mä en tiedä mikä kohta tässä olisi hyvä, ettei olisi selin tosiaan, mutta keskiössä asukas ja sitten toisaalta kysymys, voiko paikallinen asukas saada sen, mitä haluaa, ja tunnustamme, että tämä kysymys on korni, koska siihen on ainoastaan vastaus, että ei, mutta tästä kuitenkin on perimmiltään kysymys. Onko kunnalla tarjolla jotakin ammattilaisia tai oppilaitoksia, jos ei, niin tarvitaanko? Ja mä en tiedä, millaisen aasinsillan voisin nyt tehdä, en minkäänlaista, mutta
yllätyksenä Taiken kumppanuuspäivä 20.9.2018, painakaa mieleen tämä. Eli kumppanit, saavutettavuudet ja saatavuudet ja koko tämä paketti jatkuu siellä vähän eri teemalla. Saatavuus, me lähdettiin tuosta osaaminen teemasta lyhyesti siitä. Kunnissa on paljon harrastustoimintaa, mutta ammattilaisia on vähän tai ei lainkaan. Tässä nyt oikeastaan tässä ryhmässä korostuu nämä pienet kunnat aika paljon ja pienten kuntien kysymykset. Diversiteetti, monimuotoisuus ja siitä huolehtiminen koettiin merkittäväksi. Ja jos jotakin tiettyä kulttuuria tarvitaan, niin mistä se hankitaan? Jos työmahdollisuuksia taiteilijoille olisi useamman kunnan alueella, niin ammattilaiset voisivat jäädä alueelle ja työllistyisivät. Eli pyrittiin siihen, että ajatellaan yli kuntarajojen, mitä voidaan tehdä yhdessä, vähän niin kuin Forssan alueen malli. Kiertuetoimintamallit kuntien välillä, mutta myös kaupunkien ja kuntien sisällä, että ne syrjäseudut hyötyisivät siitä kiertueesta kuntien sisällä. Osaamisen verkottaminen kuntarajojen yli, eli se oli se osaaminen. Sitten tavoitekohtaan. Näkyvyys kasvattaa saatavuutta ja digitaaliset muodot olisi hyvä jatkossa ottaa avuksi. Mitkä palvelut olisivat striimattavissa? Täydentävää tarjontaa digitaalisena, koska kaikki eivät pääse äärelle. Eli miten luodaan osallisuuden hetkiä ja osallistujien digitaalista yhteyttä? Siitä käytiin keskustelua. Nämä elokuvateatterithan on hyviä esimerkkejä vaikka Metropolitanista, operaa tai balettia. Miten se saadaan se tarjonta sinne vaikka omaishoidon piiriin tai hoitolaitoksiin ja tekijäoikeusmaksut sitten sotelta tietenkin. Kielellinen saatavuus, tarvitaan äidinkielellä kulttuuria ja vähintään kirjasto voi välittää, vaikka ei olisi kokoelmissa. Kouluissa tilanne on usein akuutti juuri kielellisten ja kulttuuristen taustojen takia, ja tässäkin monimuotoisuus korostui. Sitten arviointi. Siihen ei ensin meinannut tulla yhtään mitään, mutta taas kun otettiin se asukas keskiöön, niin kysymys oli, että mistä päättäjät tietävät, mitä asukkaat haluavat. Ja koettiin tärkeänä TEA-viisarin ja hyvinvointikertomuksen indikaattoreihin vaikuttaminen, että sinne saataisiin niitä positiivisia kulttuuriindikaattoreita. Kulttuurille määritelmää, kiertuetoimintamallia, kuntien erilaisuutta mietittiin ja mikä on toisaalta pienin yhteinen nimittäjä saatavuudelle, koska kunnille ei lisää velvoitteita, vaan se on luontainen osa elämää. Lopetetaan puhumasta kulttuurista, että se on vaan niin kuin, meidän täytyy hengittää taidetta ja kulttuuria, se on se juttu. Tehtävä. Kulttuurikasvatussuunnitelmat on jossain muussa ryhmässä jo mainittu. Kulttuurikasvatussuunnitelmat kaikkiin kuntiin, melkein kaikissa ne jo toimii hienosti, mutta ei vielä ihan kaikissa. Taiteilijat pitää saada työllistymään kotikuntiin ja läheisiin kuntiin. Kulttuurikasvatuksen elinkaariajatus takaa työpaikat kunnissa ja kaiken ikäisten kulttuurikasvatus ja taiteen perusopetus myös aikuisille. Paikallistasolla kuntien tulisi koota alueen kulttuuri- ja kulttuuritoimijat, ehkä yhdessä naapurikuntien kanssa. No, miten sitten, kun kaikki eivät halua tai eivät koe tarvitsevansa kulttuuria, ehkä kuitenkin pitäisi, koska samankaltaiset vaikutukset on todennettu kulttuurilla kuin liikunnalla ja kaikki eivät kuitenkaan liiku tai eivät pysty liikkumaan. Etsivä kulttuurityö, sinua kaivataan. Olisiko lisättävää? Aina voi takapenkistä vielä huudella. Eli kyllä se suomalaisten taiteilijoiden osaaminen ja monipuolisuus on niin upeeta, että täytyyhän se saada nykyistä paremmin esille ja myös palkatuksi. Muutenhan se on ihan häpeä.
Tässä oli aika hyvä kiteytys, että meillähän on, me on tosiaan tulossa sellainen julkaisu todennäköisesti jossain vaiheessa, joka liittyy taiteen ja kulttuurin alueellisiin suuntaviivoihin, ja siinä on itse asiassa käyty läpi myöskin näitä lukuja siitä, että miten meillä taiteilijat asuu. He toki voivat asua Suomessa ihan mistä haluavat, mutta aika moni asuu kuitenkin, tai noin 50% asuu täällä pääkaupunkiseudulla. Ja sitten tietysti vielä osa keskittyy muutenkin maakuntakeskuksiin. Ja tuossa olikohan se Johannan puheenvuorossa aamupäivällä, oli tämä, että jokaisella on oikeus kuitenkin kokea kulttuuria ja myöskin varmasti taidetta. Että miten sitten jossain syrjemmällä, miten se on mahdollista, niin ja saadaan se tosiaan taiteilijoiden osaaminen joka puolelle Suomea myöskin saataville, niin se on aika ehkä vieläkin haastava kysymys meillä. Mutta oliko tähän vielä lisättävää tähän saatavuusnäkökulmaan? Siinäkin tuli aika kattavasti kyllä asioita. Ilmeisesti ei enää erityistä. Meillä on vielä itse asiassa olisi mahdollisuus puoli tuntia tässä keskustella tai käydä vielä läpi näkökulmia, jos sellaisia on. Nyt en ole itse ehtinyt katsoa sitä Twitteriä. Onko siellä onko mitään kysymyksiä tullut? Ilmeisesti ei ole. Heli tuolla puistelee päätään. Mutta onko teillä vielä jotakin sellaista, mikä nyt ehkä ei millään tavalla olisi noussut esille tämän päivän aikana? Ei enää mitään. Kaiken kaikkiaan me on niin kuin mietitty nämä neljä teemaa tavallaan sellaisia vähän ehkä benchmarkattu tuolta myöskin, mitä kirjastolaissa käytiin, koska se on aika lähellä tätä samaa tematiikkaa, mutta ei ne silti välttämättä kata kaikkea. Et jos jotakin on vielä sellaista tähän aikaan iltapäivästä, mikä tulee mieleen, niin nyt on mahdollisuus tuoda esille joka tapauksessa. Täällä ainakin yksi kommentti tai kysymys. Ole hyvä. Tuli tuosta viimeisestä niin pöydästä, kun esiteltiin, ja siellä jo siinä keskustelussa, että tämä on aika mielenkiintoista, että kun täälläkin niin kun puhuttiin tästä, että on sektorirajoja, ja yksihän, mikä niitä asettaa, niin on tämä lainsäädäntö. Niin onko ministeriössä mietitty sitä, että miksi on edelleen eri lait näistä kaikista? Eli mitä tarkoitat kaikilla? No esimerkiksi kirjasto, liikunta, nuorisotyö. Miksei voisi olla vaikka joku hyvinvointilaki tai joku tällainen, jossa nämä on sitten muotoja, jolla sitä toteutetaan? Tämä on ihan totta, että varmaan näinkin voisi ajatella, ja kunnissahan se menee näin, että ei välttämättä sektori tule ehkä niin, tai tehdään varmaan monissa kunnissa paljon enemmän yhteistyötä, mutta mä en uskalla nyt tuohon sanoa, että kuinka paljon sitä on oikeasti mietitty. Mutta tällä hetkellä meillä on aika pitkä perinnekin tietysti osassa näissä laeista, että kirjastolaki taitaa olla sieltä jo 30-luvulta lähtien ollut voimassa, ja sitten taas kuntien kulttuuritoimintalaki on tullut ekan kerran vasta 80-luvun alussa. Mutta ihan hyvä pointti, ja varmaan nämä ainakin sektorirajat ylittäminen pitää jollakin tavalla siellä laissa todennäköisesti todeta, vaikka tuskin me pystytään tähän ehkä tämänhetkiseen lainsäädäntöön pohjaan ihan hirveästi sitä lähteä muuttamaan, mutta ainakin ne poikkisektoraaliset näkökulmat. Täällä taitaa olla ainakin kolme nyt näin kättä pystyssä. Ole hyvä. Joo, en tiedä, sohasenko nyt tosi pahasti johonkin, mutta huomasin jossain vaiheessa, kun edellisen kerran oli tämmöinen lamautumiskohta, niin eri ministeriöissä jotenkin ymmärrettiin samat asiat hirveän eri tavalla. Ja lähdin silloin purkamaan tuossa 2000-luvun alussa, että no mitäs ministeriöt sitten, mitä valtakunnallisesti on määritelty peruspalveluiksi, mitkä on niin sanottuja hyvinvointipalveluja, ja totesin, että yksikään ministeriö ei ollut linjannut näitä, eli että esimerkiksi kulttuuriset palvelut, minkä tyyppiset asiat laitetaan mihinkin koriin, ei myöskään muut valtakunnalliset isot toimijat olleet tehneet tätä listaa, ja sen jälkeen sitten alkoi se keskustelu, kun tätä ruvettiin kyselemään, että mitä on, ja nythän meillä tietyllä tavalla on vähän koritettukin niitä, mutta että tulevaisuuden kannalta ehkä kannattaisi kuitenkin vielä miettiä pikkasen, että tavallaan mikä rajaus menee johonkin, koska mä aavistan, että sit kun ne rahat alkaa tuntua tosi tiukalta, niin sit ruvetaan vetämään rukseja vähän sattumanvaraisesti, jos ei ole ikään kuin määritelty, että mitkä ovat niin tavallaan syvällä
tarpeessa ja ihmisen, niin kuin ihmiseksi kasvamisessa ja kansalaiseksi kasvamisessa apuna näistä kulttuurisista toimenpiteistä, että ne kuuluu sinne ehdottomasti loppuun asti sinne peruspalvelukoriin ja ne kuuluu turvata. Ja mikä on sitten semmoinen, mistä päästään, ikään kuin jo voi antaa pikkasen höllätä. Tämä keskustelu tulee ihan varmaan jossain vaiheessa esiin ja toivon, että tämäkin jotenkin huomioitaisiin, ei välttämättä nyt edes tämän lain yhteydessä, mutta että olisi se aktiivisuus miettiä, että missä ne rajat kulkee. Toinen kysymys, minulla oli vielä sama tai ajatus semmoisena, että oli tästä maakuntauudistuksesta ja siihen liittyvästä, joka täällä nyt vähän keskustelutettiin tuossa pöydissäkin, että on aika tärkeää olisi hahmottaa vähän laajemmin jo, että minkälaisia ne tehtäväkokonaisuudet missäkin tasolla ovat. Ja niin mä olen ollut huomaavinani, että kun kuntaväki puhuu tästä maakuntien tehtäväkentästä muusta, niin kokee niin kuin uhkana, että tullaan syömään heiltä tai jotenkin, että ne menee niin kuin päällekkäin. Tämmöisiä tarpeita ja tehtäviä varmaan ei ole ja toivon, että sekin keskustelu voitaisiin käydä ja mitä pikemmin, niin sen parempi. Joo, tähän peruspalveluasiaan ehkä voisi sen verran kommentoida, että se kyllä tosiaan aika ajoin nousee esille, eikä se ole hirveän pitkä kuitenkaan tässä kulttuurin saralla. Tietysti meillähän on rahoitus sillä tavalla 2010. Tämä niin sanottu kulttuurieuro siirtyi valtiovarainministeriön rahoitukseen sinne tähän niin sanottu yhden putken malliin, ja se on tavallaan osa sitä peruspalveluiden valtionosuutta tällä hetkellä, eikä oikeastaan kukaan enää tiedä paljonko sitä sitten kulttuuripalveluun kohdistetaan muuta kuin seuraamalla sitten tilastokeskuksen tilastoja siitä, mutta sillä tavallahan kulttuuri on nivottu kuitenkin tänne peruspalveluihin nyt tässä viimeisten vuosien aikana ja toivottavasti myöskin se siellä ajatuksellisesti pysyy ja on tehty tämä peruspalveluiden arviointia ja muuta. Ja ehkä sillä tavalla ei olla kuitenkaan kulttuuripalveluita mietitty, kun vertaa esimerkiksi kirjastoihin. Meillä on välillä ollut joidenkin kanssa keskustelua siitä, että pitäisikö määritellä lähipalveluna tai miettiä, mitä se kulttuuripalvelu tarkoittaa lähipalveluna, kuten kirjastoissa. Mutta se varmaan pitää katsoa vielä myöskin, voidaanko sitä ottaa sitä keskustelua tässä lainsäädäntöuudistuksessa. Ja tuohon maakunta-asiaan voisi ehkä itse todeta vielä sen, että maakunnillehan on siirtymässä siis sellaiset tehtävät, jotka oikeastaan lainsäädännössä jo tällä hetkellä jollakin tavalla on määritelty. Et siellä siirtyy tämä elinkeinotehtävä ELY-keskuksilta, eli luoviin aloihin liittyvät tehtävät. Ja sitten siellä on kulttuuriympäristöasiat, jotka nekin on oikeastaan ELY-keskuksilta siirtyvä asia osin. Ja sitten tämä, mikä on maakuntien liitoilla tällä hetkellä, liittyy eri strategioihin, ohjelmien yhteensovittamiseen sitten maakuntaohjelmiin, suunnitelmiin ja kaavoitukseen, eli sekin on periaatteessa aika lailla nykyinen tehtävä. Ainoana uutenahan siellä on oikeastaan tämä identiteettiin liittyvä asia. Mutta vielä on muutamia kysymyksiä. Tässä on ainakin kolme edelleen. Ole hyvä. Joo, kiitos. Tämä ei oikeastaan ollut niinkään kysymys kuin havainto, kun Sampon kanssa katsoimme toisiamme äsken, niin tajuttiin semmoinen asia, että tässä varmaan niin kuin tämäkin joukko jollain tavalla omaa jokseenkin samankaltaisen taidekäsityksen myös, mikä vaikuttaa myös siihen, miten me tätä keskustelua tässä käydään. Ja nyt oikeastaan, kun tuo osallisuuspöytä oli tuossa meidän pöytä, niin ihan lähtien tästä lain valmisteluprosessista, niin että siihen ei tulisi tietynlaisia nyanssejakaan siitä, että se sitten on niin kuin liikaa tietyn tyyppisen taidekäsitysten omaavien henkilöiden tuotos, niin jotenkin havaintona vain se, että ehkä jossain kohti sitten tätä kuulemista tai mieluummin jo ennen, niin sitten olisi hyvä ehkä sitten vielä osallistaa enemmän tässä valmisteluprosessissa niin muita sektoreita mukaan tähän lakivalmistelutyöhön. Joo, tämäkin on ihan totta kyllä. Ja oikeastaan tekin voisitte kaikki itse kukin viedä sitä viestiä eteenpäin, että myöskin muut sektorit ja esimerkiksi kunnissa, kenen kanssa te teette yhteistyötä, niin varmasti ottaa mukaan ja keskustella myöskin ja saada heitä mukaan sitten näihin tilaisuuksiin, mitä jatkossa on tuossa alkuvuodesta tulossa ja myöskin sitten näihin Facebookin ja muihin keskusteluryhmiin ja
nyt ehkä vielä kommentoitko vielä maahanmuuttaja tai tätä taustaa? Samanlainen havainto, että olen itse seurannut VOS-lain uudistusprosessia, ja siellähän on osallistettu hyvin taiteilijajärjestöt. Ja se kuitenkin se uusi laki koskee myös kuntia, mutta siellä ei ole osallistettu kuntia. Nyt me istutaan tässä tänään ja täällä ei ole taiteilijajärjestöt paikalla. Että tavallaan samat asiat ja samat kohderyhmät, mutta kummastakin pöydästä puuttuu niin kuin toinen osapuoli. Niin varmaan tämä valmisteluprosessin aikana olisi aiheellista osallistaa taiteilijajärjestöt tähän, jos se VOS-prosessista on jo liian myöhäistä. Tämäkin on kyllä todella hyvä pointti. Tuntuu jotenkin, että aina kun me lähdetään tekemään jotakin uudistusta, niin sitä katsotaan vain yhdestä näkökulmasta. Ja järjestökenttä aina meillä välillä tuppaa unohtumaan. Täällä oli nyt hetkinen, kumpikohan oli, kuka oli ensimmäisenä? Joo, Merja taitaa olla. Mä tuon vielä sen yhden uuden ja toisaalta hyvin vanhan perustuksen, kun mä oon ollut mukana kanssa sieltä ensimmäisestä laista lähtien, tai 80-luvun alusta lähtien, niin silloin kun rakennettiin paljon kulttuuritiloja ja luotiin edellytykset todella sille lainsäädännölle, eli edistää tukea, järjestää tiloja myöten, niin jotenkin mä kaipaan edelleen, kun taas eilen tuli pöydälle liikuntatiloja koskeen, saa hakea uusia avustuksia, ja niitä tulee joka vuosi yksi tai kaksi tai kolme kertaa vuodessa pöydälle se paperi, niin miten tärkeää nyt tässä vaiheessa, kun lakia uudistetaan, niin miettii tarkkaan, että meillä on hirveä määrä erilaisia kulttuurilaitoksia, kirjastoja, kansallisopistoja ja niin edelleen koko kulttuurisektorilla, jotka on siinä samassa isossa potissa, missä on kaikki homekoulut ja päiväkodit ja rakennetaan uutta, ja koskaan niihin ei, niin vaikka ne olisi pieniäkin rahoja, niin tuskin saadaan enää. Et se meidän Hannu Sulin oli täällä aamulla, mutta ei ole kirjastoautollekaan saatu rahoja enää, vaikka kuinka tärkeä olisikin. Niin mä jotenkin kaipaan, että se tämmöinen korvamerkitty summa palautettaisiin sinne, ja tämä olisi yksi semmoinen, mikä mun mielestä tukisi tätä meidän isoa lainsäädäntötyötä. Sekin on totta. Toisaalta joskus ehkä, en tiedä onko tämä nyt hyvä sanoa, mutta joskus olen kuullut sellaisikin kommentteja, jos on taas korvamerkitty rahoitus, niin sitä voidaan helpommin leikata. mutta toisaalta ehkä suurempi hyöty kuitenkin olisi siitä korvamerkitystä rahasta. Mutta mä en muista nyt, onko kukaan muistanut sanoa tänään, että siis, vai sanoiko Riitta Kaivosoja sen tuossa aamulla, että meillähän on myöskin taide- ja taiteilijapoliittinen ohjelmatyö uudistumassa, eli tavallaan siellä varmasti esimerkiksi järjestöt on mukana, mutta taas meidän pitää katsoa sitäkin, että voiko nämä jotenkin linkittyä toinen toisiinsa nämä uudistamistyöt, koska nämä menee itse asiassa aika lailla samassa aikataulussa tällä hetkellä. Mutta tämä järjestöpuoli, mikä tuossa nousi esiin, niin on tärkeä. Täällä on varmaan vielä pari puheenvuoroa, kommenttia tai kysymystä. Kiitos. Olen Eeva Mäkinen, tulen Kuopiosta. Ja ihan mä niin kun jäin ajattelemaan sitä, että meidän pitää katsoa myös tuonne aika kauas tulevaisuuteen. Jos tämä edellinen laki on 90-luvun alusta, niin tämä tulee palvelemaan vielä kauan. Ja sen takia muistutan vaan, että meillä on varmasti työelämä monella tavalla kehittymässä. Tulee uudenlaisia palveluja, moniammatillista osaamista, työnkuvia, tämmöistä eri alojen ristiinpölyttämistä. Se on hyvä huomioida, ammatteja häviää, mutta kulttuuri ja taide ei häviä. Sitten tästä on puhuttu tästä kuntarajojen ylittämisestä. Se on todellakin sellainen tekijä, joka on tässä kyllä keskeistä huomioida, koska me oikeasti ollaan yhdessä enemmän kuin osiemme summa, joka on täällä todettu tänään jo useaan kertaan. Ja jätän sitten vaan tällaisen ajatuksen tässä vielä. Sekin on täällä ollut ilmassa tänään, mutta itseäni kiinnostaa se, että tässä on hyvin pitkälti kyse taiteen ja kulttuurin läpäisevyydestä yhteiskunnassa. Kiitos. Kiitoksia kommentista. Ja sulla oli vielä Jaanalla siellä kommentti tai kysymys. Kiitos Jaana Simula Porista. Ja tuossa on VOSiin vaan, niin mä oon ainakin kokenut toisin kuin mä oon kokenut, että kuntia on voimakkaasti itse asiassa osallistettu. Me ollaan oltu Kuntaliitossa, meitä on kuultu siellä ja sitten me ollaan oltu mukana. Täytyy muistaa, että esimerkiksi niin kun, kunnat
osa kunnista omistaa myös orkestereita ja museoita. Ja mun mielestä ainakin meiltä Porista, niin siellä on jokaisessa tilaisuudessa ollut joku kunnan edustaja, eli on ollut intendentti tai museonjohtaja, ja sitä kautta on taas lautakuntia informoitu tästä VOS-uudistuksesta. Et mun mielestä VOS on mennyt niin kuin hienosti. Kiitos. Joo, kyllä saat vielä. Joo, mä kerron sen, koska yksi VOS-muutos oli niin erilainen. Ja se koski näitä maahanmuuttajia, eli meillä kansallisopisto antaa maahanmuuttajille koulutusta. Ja sinne korvamerkittiin valtion osuutta lisää, siis suoraan valtion osuuteen, ei enää avien kautta valtion avustuksena. Ja tämähän tarkoittaa sitä, että kuntien budjetti rakennetaan siten, että käyttömenot on tässä ja sitten me ja tulot on täällä. Eli ne pitäisi tulla samaan käyttötalouteen. Nyt tämä VOS aiheutti sen keskustelun ainakin porvoolaisten poliitikkojen kesken, että hei, että tähän asti kun ne VOSit tulee sinne kaupungin, te tiedätte, pohjattomaan säkkiin, toki me voidaan esittää näin, mutta ei ole totuttu perustelemaan niin, että VOSi on sidottu suoraan siihen käyttötalouteen. Ja mun mielestä tämä tapa ei ollut hyvä. Mä en tiedä, miten te muut reagoitte. Mä pystyn sen perustelemaan, että joo, että koska ne rahat tulee meille, niin ne voidaan käyttää täältä. Mutta se menee valtuustoon asti. Se lisäsi byrokratia ihan pirusti. Anteeksi, nyt vaan. Jotenkin se oli niin kuin kunnan päättäjille se oli hassu tapa toimia. Mutta se oli korvamerkitty ja hyvä niin. Kyllä. No hyvä oli kuulla myöskin tämä, että siellä sitten VOS-työssä on joka tapauksessa kunnat olleet mukana. Ja riippuen tosiaan varmaan se on paljon kiinni siitä, että mikä on siellä se taustaorganisaatio tai miten toiminnot on organisoitu, koska osa on aika pitkälle kuntien ja osa taas sitten on ehkä enemmän järjestöpohjaista. Johanna taisi vielä pyytää, tässä ole hyvä. Joo, oikeastaan kaksi kysymystä. Tästä rahasta tässä oli ja peruspalvelujen valtionosuusjärjestelmästä, onko ajatuksena, että se säilyy sellaisenaan? Eli valtionosuusjärjestelmiähän tässä joudutaan avaamaan ja rukkaamaan osana näitä kuntasote-makukuvioita, niin kysymys, että meneekö tämä yleinen kulttuuritoimi edelleen siinä yhden putken mallissa, liittyy tähän yleiskatteellisuuteen. Ja sitten toinen kysymys, tämä tulee tosi hyviä niin kuin käytännön esimerkkejä, ajatuksia ja muitakin juttuja, jotka ei suoraan ehkä päädy eikä voida hyödyntää tässä laissa ja lainsäädännössä. Tuleeko ne jotenkin kirjattua, voisiko niistä raportoida tai jotenkin, koska siellä on paljon hyvää informaatiota, jota voisi jakaa eteenpäin ja hyödyntää. Hyviä, aika perustavaa laatua olevia kysymyksiä, mihin tähän ensimmäiseen ei oikeastaan voi vastata muuta kuin, että en tiedä vielä tällä hetkellä. Ei oikeastaan kukaan tiedä, mutta kyllähän se tietysti herättää keskustelua nyt, kun tämä iso uudistus tulee soten osalta ja merkittävä osa rahoituksesta on sitten siirtymässä sinne maakuntapuolelle. Että miten käy sitten tälle muulle peruspalveluiden valtionosuudelle, koska oikeastaan eipä sinne sitten paljon muuta jää kuin tämä OKM-sektori kaikkinensa. Että siellä on perusopetus, kirjastotoimikin menee siellä yhden putken mallissa, sitten osa taiteen perusopetuksesta ja sitten tämä kuntien yleinen kulttuuritoiminta, ainakin nämä kokonaisuudet on siinä osiossa ja kyllähän se sitten väistämättä ehkä herättää sen kysymyksen, että mitä sitten kun sote siirtyy maakunnille, niin mitä tapahtuu tälle muulle, mutta tosiaan en osaa siihen muuta vastata kuin, että kysymys varmaan herää ja varmaan siihen palataan sitten tässä lähivuosina, kun nyt nähdään sitten, miten se oikeasti se uudistus lähtee toteutumaan. Ja sitten tämä toinen asia, meillä on ollut itse asiassa aika pitkään haaveena sellainen Talvitie Heli, joka täällä on myöskin paikalla. Meillä on ollut jo pitkään sellainen ajatus, että johonkin oltaisiin saatu koottua esimerkiksi näitä hyviä käytäntöjä ja muuta. Ja meidän pitää ehkä nyt varmaan tämän prosessin myötä myöskin sitten ottaa siihen oikein tämmöinen kunnon kanta ja hyviä ideoita myöskin siitä, miten tällainen koonti ja mihinkä, kuka sen kokoaisi, mistä se löytyisi, niin tietysti saa esittää, mikä olisi niin kuin paras tapa koota nämä hyvät käytännöt, mitä teillä kaikilla varmasti paljon on, ja miten saada niitä niin kuin leviämään ja toisaalta sovellettua myöskin sitten eri puolille Suomea. Mutta se varmasti palaa tässä taas kyllä ihan vakavasti nyt sitten työlistalle. Mä olisin ehkä itse asiassa halunnut esittää sulle vielä kysymyksen, mutta taisit sanoa, että
että jos mä ymmärsin oikein, niin kun, tavallaan ei ole ehkä hyväkään, että on niin kun liian paljon kulttuuripalveluita, niin mitä sä itse tarkoitit sille, että jos haluat avata sitä vielä vähän enemmän, niin tarkoitko kunnan järjestämiä vai jotakin muuta? No oikeastaan, että jos ajatellaan kuntaa ja siinä on useampi organisaatio, joka niin kuin järjestää konsertteja, että siihen niin kuin on tullut vain kuntalaisten taholta palautetta, että kun katsoo vaikka lehteä, että siinä ilmoituksia ja kutsutaan eri paikkoihin, että voisi miettiä siltä kannalta, että niitä ei olisi liikaa tosiaankin, että näitä kulttuuritapahtumia, että voisi esimerkiksi eri organisaatiot tehdä enemmän yhteistyötä siinä mielessä, että siinä sitten sovitaan, että mitkä projektit toteutetaan vuoden aikana. Että ihan niin kuin se projektin luontoista olisi se toiminta eri organisaatioiden välissä. Että ei tulisi esimerkiksi päällikkäisyyksiä. Että se on sitten vaarallista, koska siinä niin kuin syödään niin kuin toisten asiakkaita. Joo, no tämä on varmaan myös semmoinen pitkän aikavälin, tai pitkään ollut jo keskusteluissa, että tosiaan niitä päällekkäisyyksiäkin varmaan tapahtuu aika paljon, ja sitä yhteistyötä voitaisiin varmaan tehdä enemmän. Mutta varmaan osassa kuntia myöskin koordinointia tehdään hyvin, että se varmaan vaihtelee. Onko vielä jotakin sellaista, mitä täällä nousee esille? Okei. Okay. Tämä tuli ihan repliikinomaisena, vaan meillä on Satakunnassa Satakunnan tuottajaverkosto, ja me yritetään siellä vähän niin kuin tsekkailla, että ettei ainakaan tämmöiset isot, kalliit produktiot nappaa toisiltaan. Se on haasteellista. Kiitos. Joo, ja täällä on Minna odottanut myöskin Taikesta puheenvuoroa. Tässä vielä lähes loppuhuipennuksena. Ole hyvä, Minna. Ei mitään paineita. En tiedä, kuinka moni teistä oli tilaisuudessa seurata maanantaina opetus- ja kulttuuriministeriön Sivistys 100-juhlaseminaaria, mutta siellä meidän istuva kulttuuriministerimme totesi oivasti, että toimialoja tulee, toimialoja menee, mutta taide ja kulttuuri pysyvät. Ja että kaikkien luovien alojen ytimessä on taide ja taiteilijat. Ja mun mielestä se on hyvä ponnistuslauta, että ei olla siellä marginaalissa, niin kuin täällä moneen kertaan on todettu, vaan ponnistetaan myös täällä saatavuuden, saavutettavuuden, osallisuuden ja kumppanuuden niin kuin saralla siltä, että aidosti me ollaan ihmiskunnan historian mittaisen osaamisen ja asian äärellä. Mä kiitän Taiteen edistämiskeskuksen puolesta siitä, että opetus- ja kulttuuriministeriö on ollut meidän kumppani tässä ja jatkaa kumppanuutta ensi vuonna. Mä kiitän teitä, että te olette täällä paikalla. Ja sitten mä kiitän ihan henkilökohtaisesti siitä, että on todennäköistä, että tällä joukolla emme enää tapaa niin, että minä olisin siinä roolissa, missä minä nyt olen. Minä kiitän näistä 5 vuodesta. Teidän kanssanne on ollut hienoa edistää taidetta ja kulttuuria ja lupaan, että tapaamme taiteen ja kulttuuria äärellä tulevaisuudessakin. Kiitos. Kiitoksia, Minna. Ja oikeastaan pikkuhiljaa varmaan aloitellaan lopettelemaan tilaisuutta. Tosi hienoa, että näinkin iso joukko vielä on jaksanut istua täällä näin pitkään iltapäivällä itsenäisyyspäivän juhlinnan jälkeen. Ja tämä oli hyvä puheenvuoro Minnalta myöskin tästä taiteen merkityksestä. Ja se, mitä tuossa Lauri Savisaari myöskin aamupäivällä sanoi tästä, että älkää marginalisoiko ainakaan enää kulttuuria, niin se on yksi varmaan semmoinen hyvä pointti meidän työlle, mitä tässä uudistamisessa tehdään. Ja osa myöskin ehkä näkee tämän vähän tällaisena, vaikka nyt aletaan jo mennä Suomi 101 vuotta pikkuhiljaa tässä, niin ehkä hyvänä tällaisena Suomi 101 vuotta teemana, miten kulttuurin perustaa kehitetään. Mutta kiitos kaikille oikein paljon tästä tosi hyvästä keskustelusta, mitä tänään on käyty, ja toivottavasti myöskin siellä striimauksen päässä olette saaneet tästä jotakin irti. Ja toivotan teille oikein hyvää loppuvuotta, vielä hyvää joulun aikaa, ja toivottavasti myöskin jaksatte olla aktiivisia tässä sitten kevätkauden aikana. Sitä tarvitaan myöskin teiltä kaikilta ja meiltä kaikilta. Kiitoksia.